Ei hää parempaa. Joo. Ei mulla mitään VH:ta. Se vaan kato kuulokkeita päässä, ne vähän ääntä. No niin, nyt alkaa sujuu. Ja nyt kun mennään naimisiin. Mä yritän olla häviämättä koko peli aikana kertaa. Elää. Moni vaan. Joo, aimboti. Trikkei. Älä ankka selitä. Mulla ei oo laatikon takana, niin ammut vielä muka pää. Karrettiin puraa vedessään. Tonkiainen pörräs lehmä ammui. Ruusu on, ruusu on. Nyt ei häviä enää. Joo, voisit pitää pois. Nää on tolleen.
osoittaa mun tukkua. Maantien nojasta. Niin, tuommoista perus. Pistä pois Evo. Miksi te ette vaan muut tee sitä? Hyvin yksinkertaisesti. Joo, siis aimpotti. Oho. Se on se on. Joo, Ei, sun avikka tippu. hyvä. No missä se on? Osaaks näitä tekee pelaa? Mitä? Pelataan vielä pari runnia. Tai pelataan tää loppuun mennä sitten. Refut hei on. Just täydet. Osaaks Itävalket. ykkös? No niin, Kamo hyvä. akka. Ihan oikeesti. Anna tölle. Ei oo aimia VH:ta. Opettele pelaamaan. Apua! Ja ovella kettu. Voin sanoa, että Mä ei haluan- oo. Mä kuvaan samalla, et ei taida olla VH:ta aimia. Häh? Miks ne on molemmat, Miten se toinen siinä? menetti 55 HP ja toinen 65 HP äsken, vaikka molemmat puukot samalla tavalla. En mä Kertoo tiedä. mulle. Osaaks, missä sä oot? Osaaks ykkös? Elä per... Kuka sanoo Mä ammun nyt tokandeisella. Hei, kuka sanoo offroad äsken? Hyi. Hyi, kyllä. Missy. Hyvin sä Ghost Killer ammut. Se on vähän ampu huti pari kertaa. Et sit vittu kuolla vai? Varmaa. Aha. Perkele. Mitä? Miten menee? Yritä tähdätä, älä ammu summissa. Nää on ne pohja-aimi on. Mitä vittu ei osu niinku ei yhtään. Apua, viipaisemaan putkees, osseeks, tuu tappaa mut se saa. Ja... Mulla on 4 HP. No eipä Nyt oo menee mulla vaan päin. aamupelit ihan päin helvetti. Haista vittu. Joo, ei osu päähän, ei. Satana smoke. Heliumpallo, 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 da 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 da. Trollololo. Offroadit Osseeks, ihan tuuks sä lähtenyt nyt niille. hakee mut? Tää oli alun perinkin mun nimi, vaan kaikki alkoi kutsua mua offroadiksi, niin vaihan se nimen offroadiksi. Haista vittu.
Mitä? Niin siis selitit sä uusiksi, mä olin äsken valoissa, niin mä en kuulu. Niin kun minun nimi oli alun perinkin MPZ, niin sitten mulla oli yhdessä vaiheessa sillä, että vähän nimeksi Speed Offroad Plus. Kaikki alkoi kutsumaan offroadiksi. Käytät sä offroadi? Joo, kaikkea mitä vaan on. Offroadia vai ihan kaikkia merkkejä? Ei Abys, Kiva. Kiva VH, jos mä poraan siihen seinälle. Käviks Ankka heittää koodit päällä, kun se pärjännyt? Mä menen nyt putkeen kuolemaan. Vittu kun on tää ampumiskäsi nyt vähän heikosta hapesta nyt näin aamupelien kunnia. Mikä nyt sit edestä? Vittu, Olli. Olli. Joo, tää on tää perustaktiikka, kun ei muuten pärjää. Kun ensimmäinen, joka on mennyt tässä, mä oon nyt pelannut niin kyykky. Äppätsä tuu putkeen hakemut. Eikä tuu muuten pärjää, niin pitää käyttää tommosia taktiikoita, että pitää mennä kyykkyyn, kato. Saisi jonkun tapo perron. Aamupelit ei oikein refleksit vielä kunnossa, käsi tärisee niin saatana. Vaan tekosyyt. No onhan ne tekosyyt, mut vittu. Joo. Näin musta tuntuu, että tässä menee ikä ja terveys. Joo. Itse ei oo rahaa enää. Joo. Ei ihan oo ovi. Ei niinku 50 juuri. Se on ihan hyvä, kun sä teet basen tyhjäksi. Tulee selkä. Mitä? Jaha. Kato nyt, kun käsi tärisee, niin ampuu vittu 10 metriä vasemmalle. Saamme vissiin yhden luodin suhun. Kyllä sä osut. Joo. Jes, enää 3 kierrosta tai 4, niin pääsee tehdään. No kunhan tässä vähän virkistyy, niin Oho. sit lähtee. Tais Aimi vähän napata. Jes, sit jää menee Mitä Aimi? Siinä putkeen vielä pääsee, kun mä sen napeen. Et näe mitään, et näe mitään. Voinko mä kysyä, että missä me kaikki mennään nyt tänne putkeen? Se on teidän mahtava Ossex. Mistä kaikki on? Mun putkes yksin tukko hakko. Turpakii. Paka. Moro. Jes. Hei, oo hiljaa. Oot sä laittanut pluginit toimeen? En oo vielä. Koht vois. Nyt? Ok. Niin vois kaadus. Mä tiedän jaksaks vielä. No kyllä sä nyt jaksat, kun vituttaa pelaa pelkkiä saunoja ja tälleen.
mitäs vikaa näissä? Kun pelaa sinne synonyymi vittu paikkaa. Se on vittu hyvä. Mulla on niinku 65 HP. Sit sä tuut tietysti tappaa mut. Hei, Ghost on hiljaa. Hat. Luksi vittu VT. Mikä Luksi vitun? VTJ Gennertin Joiner. Läkki. Kiva VJ. Ai Black VTJ. No joo. Kyllä se nyt vähän on. Mustat jumalaut. Johos. Tää kaatumiseen ei saa sit pelata, et ilmaisia tappoja. Kyllä osaan. Mä vaan käytä Se koodia on just nyt. aivan lapane. No en mä koskaan pelaa tässä mapissa, ei. Mm. No en oo. Käydään siis Tää on varmaan istuttamassa oikee kaatumus. No en oo kuule. No, istutettiin pommi. Oliko pakko? 4 tappoa, niin mä oon top 100. Täältä kun kuulosti tyhmältä, sä oot varmaan oikee kaatumis. Mä en tiennyt, että täällä on monia. Miksi sinne saunaan vaan Okei. Sä pystyt keskittynyt 3 asiaa samaan aikaan heti. No niin, nyt. Tossais mulla on skouttitukko haastaa. Aina kun painaa vittu mikin nappulaa ja koittaa plänttiä pommi, niin sit se vittu... Ei ihan vittu. Joo! I'm bot. Hatsbot. Joo, ja VH. Joo. Mullakin on. Jimmy, hyvä sunno sanoo. Mä en oo käyttänyt VH tuosta sanoin. Sen päivää. Kyllä Pari mä päivää, VH:ssa joo, vedän. joo. Joo, Jimmy. Se on ihan hyvä, jos ei oo käyttänyt pari päivää. Skype spammitaan. Oho! Siis mä oon pelannut OVH:ta. Abbys, nice KS. Thanks. Saa viika. Joku vois tähän servu vois laittaa mun mielestä, jättekö te se assistiplugini, että Taavikkaa. No, vähän myöhästä. Mut joo, mä käyn kattooks pluginit kunnos. Joo, käy.